Täällä LPS Venla ja nyt mä ajattelin vähän kertoa mun tulevista videoista. Eli mulla on tulossa 3-jaksoinen sarja ja se liittyy niinku ulkona olemiseen. Mä en siitä enempää tiedä. Mutta kuitenkin se liittyy ulkona olemiseen. Ja tää video oli lyhyt, mut mulla ei ole muutakaan asiaa nyt tässä sanottavana. Joo, ja niistä askarteluvideoista. Eli mulla on tulossa nyt lähiaikoina askarteluvideota. Tai niinku 1 askarteluvideo. Mutta mä en vielä tiedä mitä mä askartelen. Mä silti mietin sitä. Mä mietin niinku jo tänä päivänä, että mitä mä voisin askartella. Niin mä tiedän, että mulle tulee lähipäivänä askarteluvideo. Mutta jos ei. Tai siis no, niin. Ja sori toi ääni tossa taustalla, kun mun pikkusisko katsoo elokuvaa. Mutta ei muuta. Moikka!